No niin, nyt minua alkaa jo ärsyttää. Täällä käy paljon ihmisiä. Minä vihaan kaikkia, koska minä sain vain 2 euroa kuukaudessa. Se on niin ärsyttävää. En oikein tiedä, missä lemmikit ovat, koska tämä on eka kerta, kun käyn täällä kaupassa. No niin, lemmikit ovat tuolla. Kiitos. Tämä Hilja on tosi hauska. Voisitko sinä antaa sille tarpeita vähän? No joo, mä annan ehkä, jos sä lupaat, että sä et tuu enää ikinä tänne. En tuu, koska mä tarvitsen vain 1 lemmikin. Ai no hyvä. Mitäs sitten kun toi kuolee? Tuut sä tänne taas valittamaan? No siinä mä tuun hakemaan 1 lemmikin. Kiva. No niin tossa. Kiitos. Heippa. Hyvästi. Ja tossa on Idiootti. Heippa. Heippa.